Morjesta. Mä oon täällä Norjan Keijossa. Tai niin kuin norjalaiset sanoo, Jeilossa. Lähdettiin eilen tuolta Turusta iltalautalla kohti Tukholmaa. Ja tänään ajeltiin noin 10 tuntia tänne Keijoon. Huoneeseen on asetut pikkuhiljaa taloksi ja hyvältä näyttää. Nyt lähdetään pikkuhiljaa syömään illallista ja näytetään teille vielä vähän lisää tätä huonetta. Vestlia Resortissa illallisella. Ollaan joka ilta käyty täällä illallisella ja ollut tosi maukkaita aterioita. Hyviä alkuruokakeittoja ja tosi hyviä jälkiruokia, unohtamatta hyviä kaloja, tietysti kun Norjassa ollaan. Tää on esimerkiksi pyörätuen käyttäjä mun mielestä tosi hyvä juttu, ettei tarvitse esimerkiksi tuolla lumessa lähteä muihin ravintoloihin tai eksyskelmaa tuonne kylälle. Eli jos sattuu Vestlia Resortti, niin suosittelen kyllä esim. Tätä kokeilemaan. Nyt ollaan täällä Keijossa. Vestlia Resort näkyy ihan siinä takana. Vestlia rinteet on tuossa mun naaman osoittamassa suunnassa ja edessäpäin ja tuolla takana on sitten lisää Keijon rinteitä. Upea päivä. Lähdetään kohta tekemään ensimmäisiä laskuja. Nyt on tuolihissiäkin harjoiteltu sitten Jeilossa. Hyvä opettaja löytyi sieltä. Löytyi myös norjalainen kaveri. Aleksi, mikä puuki? Aivan huikea sää ja rinteet on huikeassa kunnossa, niin ei tekisi mieli olla missään muualla just nyt.
pugi. Lasketteko sä oot täydellinen ja rinteet on huippukunnossa, niin ehkä varmaan paras laskettelupäivä tähän mennessä tai toiseksi paras. Ei niitä tarvitse verrata, kun kaikki on loistavia, mutta seuraavaksi lähdetään vähän syömään lounasta ja sitten lasketaan lisää. Tää perjantaita ja on ollut ihan älyttömän komea päivä laskee. Sit kun mä oon lopettanut puhumisen, niin Minni voi näyttää tonne eteenpäin näitä komeita vuoria, mut otetaan yksi lasku tässä vielä ja sit mennään kämpille hetkeksi lepää ja lähdetään sit vielä iltamäkiin tonne Vestiaan. Ollaan nyt täällä Iltamäessä tässä meidän hotellin Vestlian edessä ja sää on edelleen aivan loistava ja piti vaihtaa kuulemma vähän pirteämpää päälle, että erottuu tuolta rinteestä paremmin. Ilmeisesti en ole muuten tarpeeksi sähäkkä kaveri. Eiköhän tästä ihan hauskaa tuu. Viimeisen päivän lasku ja jalat on puutunut ja korkeat paikat pelottaa edelleen, mutta laskusta nautitaan. Viimeisiä mäkiä. Sää on ihan älyttömän upea. Maha on aika täynnä. Tuossa oltiin syömässä justiinsa välissä vähän ruokaa ja ehkä 15 minuuttia siinä kun lopetin pasta bolognesen ahmimisen, niin olin jo rinteessä uudestaan vaihtanut talvikammat takas päälle. Tuli valittu vähän liian kuuma talvitakki näin upeeseen säähän, mutta nyt on kyllä niin upea sää ja viimeiset mäet, että ei muuta kuin nautita ja kohta lähdetään tuollaiseen mun tasoiselle laskijalle sopivaan parkkiin.
toinen ilta täällä Jeelussa. Ollaan täällä Vestia Resortin illallisella ja tosi herkullisen näköinen alkuruoka tuli tuohon eteen ja viimeisen illan kunniaksi otin tuohon lasin punaviiniäkin. Varmaan pääruoalle ihan sopiva. Tänään oli tosi hyvä laskettelusää ja iltapäivästä varsinkin sellainen aurinkopaisto kirkkaalta taivaalta ja käytiin laskemaan vielä muutama tollainen rinne, mitä ei oltu aikaisemmin käyty laskemassa, niin oikein älyttömän mahtava reissu täällä ja mukavaa, hyvää, illallisen ja kiva lopettaa se.